elämässä on oltava näennäistä kehitystä, jotta me voidaan kokea kasvun kokemus. Kehitys ei kuitenkaan aina tarkoita sitä, että me mentä sieltä, missä aita on matalin. Helppo tie on tietysti houkutteleva, mutta se johtaa helposti siihen, että me passivoidutaan. Jos me annetaan koneille liikaa valtaa, jos me annetaan teknologian hoitaa asiat meidän puolesta, niin se johtaa siihen, että me lopulta passivoidutaan. Ja sehän tarkoittaa sitä, että meidän taidot, tiedot ja taidot alkaa hiljalleen rappeutumaan. Sellainen tilanne, missä tiedot ja taidot rappeutuu, on monestakin näkökulmasta hyvin ongelmallinen. Jos me Luovutetaan meidän osaaminen teknologian käsin. Totta kai me päästään helpommalle. Mutta samalla, niin pitkässä juoksussa, me unohdetaan ihan ne perusasiat. Miten asiat on hoidettu ilman ja ennen sitä teknologian ö, astumista kuvioon. Kuinka moni meistä osaa vaikka metsästä riistaa, nylkeä sen, valuttaa ne lihat tai ruhon ja, ja äh, leikellä sitten ruhon siihen pisteeseen, että äh, meillä on lihat, jotka on valmiita kokattavaksi. Tai kuinka moni meistä osaa tiputtaa viinaa, jos puhutaan paloviinasta. Kuinka moni osaa rakentaa talon pitkästä puusta? Tai veneen? Kuinka moni osaa tehdä jossain räntäsateessa tulen tuluksilla? Me huomataan aika nopeasti, että teknologia on tullut niin arkipäiväiseksi meidän elämässä, että me ollaan yksinkertaisesti unohdettu jotain ihan perusasioita, ihan perustaitoja. Ja jos me mietitään, niin, niin elämässä Selviytymisen kannalta tämmöisiä ihan perusasioita on ensinnäkin osata tehdä joku tuulen tai sateen suoja. Ja täällä Pohjolassa niin sehän on perinteisesti ollut esimerkiksi hirsitalo. Sitten tietysti äh, kyky ja taito tehdä tuli. Tulesta me ollaan saatu aina valoa, lämpöä. Uh, mahdollisuus kypsentää ruokaa. No, jotta meillä on ruokaa, niin tietysti on pitänyt osa ettiistä sitä ruokaa luonnosta. Sen takia meillä on kalaisat, hyvät järvet ja uh, hyvää riistaa, marjoja, sieniä ja sitten tietysti viin. Mitä muuta mies tarvii lopulta? Perhe ja rauha olla ja elää. Me ollaan tehty itsestämme riippuvaisia teknologiasta. Teknologia taas on riippuvaista yleensä vaikka niin kuin sähköstä. Yksi kaunis päivä me voidaan herätä uuteen aamuun, jossa meidän teknologinen järjestelmä on nurin. Mitä me sitten? Kuka sitä ottaa? Entä jos sitä ei saada ihan tosta noin vaan pystyy? Paljon se lämmittää siinä kohtaa, että, että jossain äh, vittu S-pankin tilillä tai osuuspankissa on, on piirtää. Painetta tilillä, niin kuin sanotaan. Se paine tilillä on vaihtunut paineeksi päässä. Me voidaan mennä jonnekin vittu kadun kulmaan, Meillä on käteistä. Mennään ostaa safkaa. Sanotaan, että kaupat on ryöstetty ja ajat sitten tyhjäksi. Talvikausi päällä. Kuinka moni vaihtaa viimeisen leipäpaketin tai purkkitonnikala jonnekin euroihin? Sanotaan, että euroihin, joille ei enää siinä kohtaa mitään katetta tai takeita oikeastaan siitä, että järjestelmä ikinä elpyisi otat sä tonnin vai otat sä aterian? Sulla on varma ateria. Vaihdat sä se johonkin vitu paperiin. Sama koskee kultaa. Kun tilanne vaan jatkuu ja jatkuu, sanotaan pakkanen kiristyy. Ei ole sähköjä, ei ole ruokaa. Sulla on muutama säilykepurkki, sun ateria. Joku tarjoaa kahta kilon kultaharkkoa. Syöt sä ne kullat vai syöt sä ne säilyke purki sisällöt. On hyvä funtsiin, minne nälkä ajaa ihmiset. Ja sen takia kaikkein vahvin raha, mitä meillä on, se ei ole kulta. Ei hopea, ei pronssi, ei bitcoin, ei mikään valuutta, vaan osaaminen. Se osaaminen, ne käytännön taidot, joiden avulla me voidaan selviytyä elämästä. Sen takia me tarvitaan tekemistä, jonka kautta me voidaan toteuttaa itseemme, kehittää osaamistamme ja tehdä hyvää itsellemme ja muille. Me voidaan puhua luovasta yhteistyöstä. Luova ihminen keksi erilaisia keinoja toteuttaa päämääriä, sellaisia päämääriä, jotka luo elämään nautintoa ja Kun me yhdessä tehdään tällaisia luovia suunnitelmia ja toteutetaan niitä, niin me voidaan puhua luovasta yhteistyöstä. Ja luovan yhteistyön tuloksena me voidaan saavuttaa mitä vaan. Oikeasti, mitä vaan. Me voidaan selviytyä mistä vaan. Ja tästä näkökulmasta jos tarkastellaan asiaa, niin meidän nykyinen talousjärjestelmä on ennen kaikkea heikko, mutta se on myös ja heikko sen takia, että se on altis äkillisille muuttujille. Onko sellainen talousjärjestelmä luotettava ja hyvä, joka on altis äkillisille muuttujille? No ei ole. Jos mietitään talousjärjestelmää käsitteenä, niin me huomataan, että itse talousjärjestelmä ei käsitteenä ole ongelma, vaan se, miten se on toteutettu. Tämä nykyinen talousjärjestelmä on kaiken lisäksi politisoitunut. Jos lähtökohtaisesti talousjärjestelmä, joka on huonosti toteutettu, altis nopeille muuttujille, niin on vielä kaiken lisäksi politisoitunut. Niin voiko se olla mitään muuta kuin ongelmallinen? Hyvin toimiva talousjärjestelmä perustuu siihen, että se mahdollistaa kaikille yhteiskunnan soluille mahdollisuuden riittävään hyvinvointiin. Kenenkään ei tarvii äh, tietenkään olla riippuvainen mistään järjestelmästä, vaan jokainen saa ihan vapaasti olla ja elää vapaana elää nuuskamuikkusena, reppureissaajana tai mitä haluaa. Ei ole pakko olla missään järjestelmässä. Sen takia mä taistelen Suomen valtiota vastaan, koska tämä nykylainsäädäntö ei, ei anna mahdollisuutta elää ilman järjestelmää. Järjestelmä on ikään kuin automaatio, ja se ei mulle käy. Toki meillä on aina väistämättä niitä, jotka haluavat olla järjestelmän piirissä ja jotka tarvitsevat apua ja huolenpitoa. Esimerkiksi iäkkäät, liikuntarajoitteiset ja lapset. Tästähän tämä koko talousjärjestelmän politisoituminen on syntynyt, siis ajatuksena. Kysymyksestä, miten kyetään takaamaan riittävä hyvinvointi. Yhteiskunnan kaikille yksilöille. Myös niille, jotka ei itse kykene huolehtimaan siitä omasta hyvinvoinnistansa. Ja tästä on tietysti lukuisia eri näkemyksiä, jotka on sitten aikojen saatossa ottanut ihan vitusti liikaa fjongaa. Tai kierroksia, jos näin sanotaan suomeksi. Tähän kun on sotkettu jatkuvasti heikkenevä Inflaatiolle altis valuutta, väärinkäytöksiä mahdollistava hallintarakenne tai hallintarakenteet jos puhutaan niin kuin laajemmassa kaavassa, lainsäädäntö, jonne vastuu on mahdollista kadottaa. Itsekeskeinen ajattelutapa, empatiakyvyttömyys. Kilpailukulttuuri. Me ollaan tultu tämmöiseen tilanteeseen, mikä oikeasti pakottaa pysähtymään, miettimään sitä, että mikä tässä on mennyt vituiksi. Ja sitten taas se pakottaa miettimään uusia suuntia, uusia mahdollisuuksia, uutta, uutta tietä kuljettavaksi. Ja jos tämmöinen uusi suunta on, on selvillä ennen kuin me herätään siihen uuteen aamuun, jossa järjestelmä on nurin. Niin silloinhan me ollaan osattu pelata tilanne oikein. Me ollaan oltu valmiina niihin äkillisiin muutoksiin, edes ajatuksen tasolla. Mutta jos taas se uusi suunta on täysin hakoteilla, ja sitten eräänä kauniina päivänä me herättää järjestelmä on nurin, niin me ollaan törmätty tavallaan niin kuin täydestä vauhdista seinään. Se äkillinen muutos on kirjaimellisesti lyönyt vasten kasvoja. Yhteistä, jos mietitään, niin yhteistä näille on kuitenkin se, että, että oli tilanne niin tai näin, niin me selvitään. Me opitaan ja me kasvetaan. Todellisuus pakottaa meidät muutokseen. Siihen muutokseen, mikä vastaa isompaa kuvaa. Ja mikä on se muutos, mikä vastaa isompaa kuvaa? Se on kehitys. Ymmärryksen kehitys, kyky arvostaa itteensä, kyky arvostaa toisia, kyky arvostaa olemassaoloa ja elämää. Se muutos palauttaa meille ymmärryksen yhteistyöstä, sen merkityksestä, luovasta yhteistyöstä. Tämä muutos näyttää, että elämästä voi selvitä ilman rahaa tai valuuttaa. Raha ja valuutta, jos katsotaan sitä isomman kuvan perspektiivistä, niin ne on vanhanaikaisia ja kankeita keinoja tehdä vaihtoa. Lisäksi ne mahdollistaa väärinkäytöksiä, orjuuttamista ja, ja siis muita tällaisia. Alkukantasi ongelmia ja niiden syntymistä. Muutos, mikä tapahtuu, tapahtuu meissä, meidän ajatusmaailmassa, meidän kyvyssä ymmärtää elämää. Me aletaan ymmärtämään elämää laajemmin. Se muutos tapahtuu hitaasti, mutta se tapahtuu. Ja se tapahtuu siksi, koska isompi kuva määrittää pienemmän kuvan. Ja isompi kuva on määrittänyt jo itsensä. Nyt kun ymmärrys ö, toiselta puolelta kasvaa, niin luonnollisesti toiselta puolelta ö, ymmärtämättömyydestä kiinni pitäminen kiristyy. Jos me ajatellaan vaakaa, niin mitä enemmän jengi hyppää ymmärryksen kuppiin, niin sitä kovemmin siellä ymmärtämättömyyden kupissa olevien on lisättävä painoa, eli forcea. Ymmärryksen kuppi sisältää ne yksilöt, jotka haluaa ja ymmärtää muutoksen. Ne ymmärtää, että se on tulossa. Haluu irtautuu Näistä kankeista järjestelmistä. Kokee nämä vanhanaikaisiksi ja ongelmallisiksi ja alkaa elämään järjestelmästä vapaata elämää. Hylkää järjestelmän. Vastaavasti siinä ymmärtämättömyyden kupissa on järjestelmästä fanaattisesti kiinni pitäviä yksilöitä ne henkilöt, ne yksilöt, jotka haluu hallita muita, jotka haluu ylläpitää ä, valtiouskoa, järjestelmäuskoa, elää erilaisissa lahkoissa ja muissa sisäpiireissä. Ne, jotka kokee, että universaali totuus ei kuulu kaikille. Ne, jotka elää materialismissa, itsekeskeisyydessä, Kilpailukulttuurissa, omistamisen harhassa ja yleensä pelossa. Me ymmärretään, että nyt puhutaan aika isoista kuvioista. Ei tällaiset kuviot muutu päivässä, ei ne muutu viikossa, ei kuukaudessa. Ei nämä muutu veitsellä leikaten, mutta ne muuttuu. Muutos tarvii aina aikaa. Iso kuva määrittää pienen kuvan ja pieni kuva määrittää aina vain pienemmän. Voisiko sanoa, että universumi määrää, miten elämässä kehitys kulkee? Me voidaan juosta toiseen suuntaan, mutta se on lopulta ihan turhaa. Me voidaan jäädä ymmärtämättömyyden kuppiin, mutta. Me ollaan lopulta pakotettuja avaamaan meidän silmät ja ottamaan se ymmärrys vastaan. Se tulee meille henkisen kehityksen kautta, haluttiimme sitä tai ei. Se tulee unissa, se tulee alitajunnassa, se tulee tilanteissa, jotka on niin sanotusti tässä fyysisessä elämässä. Sen takia me nähdään kiristyvää hallintaa, kasvavaa korruptiota syvenevää kuilua näiden kahden välillä. Niiden, jotka kannattaa vapautta ja niiden, jotka kannattaa hallintaa. Kiristyvä hallinta taas nopeuttaa massojen pyrkimystä vapauteen. Sen takia, kun järjestelmä kiristää hallintaa, se on puittensa jalkaan. Ja tästä johtuen järjestelmä joutuu mukautumaan tilanteeseen. Ja nyt tässä kohtaa me aletaan puhumaan siitä kehittyvästä talousjärjestelmästä. Kehittyvä talousjärjestelmä tarkoittaa ensinnäkin sitä, että järjestelmä on pakotettu kuuntelemaan isompia voimia, isompaa kuvaa. Ja tämän kehityksen johdosta sen on tehtävä isoja rakenteellisia muutoksia. Me ei esimerkiksi tarvita raskasta virkamieskoneistoa yhtään mihinkään. Me huomataan, että poliittiset puolueet on vain keino saada asiat solmuun. Sen sijaan me ruvetaan arvostamaan konsensusperiaatetta, jossa jokaisella yhteiskunnan solulla on tosiasiallinen mahdollisuus ilmaista mielipiteensä. Sen sijaan, että me ollaan menty kohti isompaa ja isompaa valtarakennetta, niin nyt me lähdetään toiseen suuntaan. Me aletaan rikkomaan isoja valtarakenteita ja muodostetaan pienempiä alueita, joissa elämästä päätetään konsensusperiaatteella. Tämä tarkoittaa tietysti sitä, että EUn valta hajoo, Suomen valtion valta hajoo, kaupunkien valta hajoaa ylipäätänsä kaikki keskitetty valta tulee hajoamaan. Tämä tulee olemaan se teema. Sen tilalle tulee konsensusperiaate, konsensuksen näkemys siitä, miten tietyillä alueilla tai tietyillä alueilla toimitaan. Miten siellä eletään käytännössä. Konsensuksen näkemys, konsensuksen mielipide on siis sama kuin jonkun tietyn alueen sisällä elävien Yksilöiden yhteisymmärryksessä tehty päätös. Tällainen päätös on, tai sitä voisi oikeastaan verrata yhdistyksen sääntökirjaan. Alueella X eletään näin. Täällä viljellään vaikka ohraa ja siitä tehdään täällä viinaa. Alueella on karjantuotantoa ja siitä tehdään luostariuustoa, jos siellä on vaikka luostari. Alueen asukkaat vastaa itse lasten koulutuksesta, harrastemahdollisuuksista ja niistä palveluista, joita alueen sisällä on. Tällä tavalla alue toisensa jälkeen alueet alkaa muodostumaan ainutlaatuisiksi ja meille tulee huomattavasti lisää perinnetaitojen ja perinnetietojen jakajia. Maantieteellisesti, jos tarkastellaan tätä näin, niin jotain vaikka Suomen aluetta, niin meille palautuu kyläkulttuurit ja niiden mukana ää, monipuolisuus. Maaseutu ei ole enää köyhää, vaan erittäin rikasta ja elinvoimasta. Muodostuu ää, Automaattisesti halu tutustua eri alueisiin, joka lisää liikkuvuutta. Ja tämän takia eri alueiden välille kehittyy kattava julkinen liikenne, jota ylläpidetään yhteisvoimin. Tämä liikenne mahdollistetaan siis miestyövoimalla. Ja sopivat kuljettajat ja liikenteen ylläpitäjät. Valitaan siis konsensusperiaatteen mukaisesti niistä kaikista halukkaista, jotka haluavat toimia näissä tehtävissä. Sen sijaan, että työn suorittamisen perusteena olisi raha, niin nyt perusteena onkin puhdas halu ylläpitää ja toteuttaa matkustusta ja liikkumista ja liikkua itse. Eli ymmärretään se, että kuljettamalla vaikkapa juna Helsingistä Rovaniemelle, niin kuljettaja itsekin pääsee sinne. Ja vastaavasti Rovaniemeltä Helsinkiin joku tulee tsekkaamaan toista aluetta. Kun liikennevälineitä kuljettaa sellaiset henkilöt, joilla on puhdas halu liikkua, ja nähdä maailmaa ja tarjota toisille hyvää, niin me tullaan automaattisesti tilanteeseen, jossa kaikki nauttii siitä matkan teosta. Ja jotta me voidaan kuljettaa vaikka autoa, niin meillä tulee olla tietty määrä kokemusta. Jotta me voidaan kuljettaa bussia, meillä tulee olla enemmän kokemusta ajamisesta. Jotta me voidaan mennä junan puikkoihin ja kuljettaa ihmisiä junan kyydissä, niin pitää olla enemmän kerrytettyä kokemusta. Aina enemmän, enemmän, mitä vaativammasta kulkuvälineestä kysymys. Jos mietitään lentokonetta, niin pitää olla vuosien kokemus tai riittävä kokemus, mikä se sitten ikinä on. Mutta aina vaan niin kuin menty suurempaan ja suurempaan koneeseen. Eli on kuljetettu jengiä, ensin itse harjoiteltu lentämistä pienemmällä koneella ja siitä hiljalleen menty kasvatettu. Ja mahdollisuus hyppää isomman kulkuvälineen puikkoihin on kerrytetty. Kerrytetty kokemuksella, osaamisella. Kokemus kerätään esimerkiksi blockchain-verkkoon, jossa sitä ei pystytä peukalla. Ja tällä tavalla niin henkilöt kerryttää itselleensä osaamista vaativiin tehtäviin. Ja osaamisen kerrytyksen tuloksena henkilöt saavuttaa enemmän vastuuta. Käytännössä näihin tehtäviin alkaa hakeutumaan sellaiset henkilöt, joiden egoa hivelee tämä vastuu ja vastuun ylläpitäminen muista. Eli käytännössä ne, jotka haluaa johtaa muita, hakeutuu tajuamattaan palvelemaan yhteiskunnan muita soluja. Ja tässä on ehkä, niin kuin voisi ajatella, karmallisestikin hyvä opetus näille sieluille. Väärinkäytökset äh, pidetään kurissa tietysti sillä, että konsensus valvoo. Konsensuksen valvonnan alaisena tapahtuu kaikki. Eli massa seuraa kyllä tarkkaan sitä, miten kukakin toimii. Kun ei ole massia, me vaihdetaan jotain paljon tärkeämpää. Me vaihdetaan aikaa, energiaa, ihmisen huomiota. Aika ja energia on kaikkein vahvin vaihdon välin. Kaikkein vahvin, mitä meillä on koskaan ollut. Ja mitä tulee koskaan olemaan. Se kestää ydinsodan, aurinkomyrskyt, korruptioyritykset, se on immuuni kateudelle, ei aikaa voi kerätä mihinkään tilille, joten kilpailukulttuuri kuolee. Ainut kilpailu syntyy niille sektoreille, joissa palvellaan muita. Ja tänne hakeutuu egoaan pönkittäviä yksilöitä, joista on Mahtava toimii Boeing 777 eli tripla Seiskan kapteenina, kun lennetään vaikka Helsingistä Tokioon. Ja tähän johtaa siihen, että ihmiskunta tajuu sen, että ilman rahaa me voidaan tosiasiallisesti tuottaa ihan samat tuotteet, mitä on tuotettu aiemmin rahavoimin. Nyt me tuotetaan samat tuotteet puhtaasta halusta ja tarpeesta käsin. Tämä johtaa siihen, että kertakäyttökulttuurin olemassaolo romahtaa. Kun tuotannon perusteena on ihmisen käyttämä energia ilman varsinaista palkkaa, niin ei kukaan ala tekemään mitään krääsää. Krääsälle ei todellisuudessa ole mitään kestävää tilausta. Sen sijaan me aletaan automaattisesti harkitsemaan jokaista liikettä, mitä me tehdään. Tämä johtaa suunnattomiin oivalluksiin yksilöiden elämässä ja ihmiskunnan tasolla. Ihmiskunnan tasolla tämä pistää käyntiin sellaisen kehityksen pyörän, mitä ei koskaan aiemmin nähty. Ja lopulta me saavutetaan rauhanomaisesti toimiva yhteiskunta jossa kehittynyt talousjärjestelmä palvelee yhteiskunnan jokaista solua ilman valtarakenteita. Meiltä on poistunut ö, kertakäyttökulttuuri, kaikki krääsä, tehotuotanto, kaikki sellainen, mikä ö, ei palvele laatua. Me ruvetaan menemään laatu edellä. Ja kun me mennään laatu edellä kaikessa, niin se heijastuu väistämättä myös meidän elämään. Ja meidän elämästä tulee laadukasta. Oikein hyvää alkanutta viikkoa kaikille. Kiitos.